Tervehdys Tanja, sisko täällä hei. Kiitos opinnäytetyön palautuksesta. Hyvä homma, että työ on sillä mallilla, että nyt on hyvä aika antaa sitten palautetta kirjallisesta raportoinnista ja päästää sinut vielä viimeistelemään myös sitä. Minun palautehan koskee ulkoasua, kieltä ja tyyliä, johdonmukaisuutta ja lähdemerkintöjä. Olen tutustunut Merjan palautteeseen, niin kuin varmaan sinäkin, ja sieltä allekirjoitan kaikki. Sait Merjalta konkreettisia kommentteja sinne sinun tiedostoon siitä, että miten kannattaisi niitä asioita vielä järjestää, etenemisjärjestystä kenties muokata ja mitä sieltä vielä puuttuu, niin kannattaa erityisesti niihin tietystikin nyt panostaa. Ja komppaan ja allekirjoitan kaiken, mitä Merja on siellä ehdottanut, eli kannattaa toimia niiden ohjeiden mukaan. Lähdetään tässä videolla, tosiaan minä yritän kommentoida yhdenlaista asiaa vaan kerran tai pari ja tututusti odotan, että itse löydät muut vastaavat kohdat tässä viimeistelyvaiheessa. Lähdetään liikkeelle ulkoasuasioista. Yritin laittaa nämä nyt rinnakkain, mutta miksikäs tuo nyt on pikkusen tuolla joo. Vasemmalla näkyy sinun työ ja oikealla näkyy tuo opinnäytetyön raportointiohje, jotta nähdään, että onko täällä tiedot kohdillaan. Ja mulla tuo nyt on näköjään pikkusen alempana, kun tuolla on tuo ruuleri viiva, mutta näyttäisi siltä, että tiedot on kohdillaan. Ei välitetä tuosta luottamuksellinen leimasta, kun sä tallennat sen ja vaihat sinne sen muodon open, niin silloin se ei jää se leima sinne näkyviin. Kyseessä ei ole enää opinnäytetyösuunnitelma, vaan opinnäytetyö, niin ota tuo pois ja tarkista, että sun nimi lähtee tuolta riviltä 36, eli nämä on ehkä vielä pikkusen ylhäällä. Mutta nyt sellainen asia, että kun katsoin tuota sinun työn päänimeä, matkailua kaikille, niin minusta se kuulosti ihan hirveän tutulta. Ja sitten googlasin, että miksi se kuulostaa niin tutulta, niin se on useammankin, esimerkiksi se on 2013 vuonna tehdyn Hiltulan opinnäytetyön otsikko. Niin minun mielestä nyt, kun me tiedetään, että samasta aiheesta on tehty samalla pääotsikolla jo opinnäytetyö, niin tuo kyllä täytyy vaihtaa. Ei voi jättää ihan just sanasta sanaan samaa pääotsikkoa tuolle opinnäytetyölle, eli sitä joudut nyt vielä jumppaamaan. Valitettavasti se on jo käytössä. Ja sitten siellä on, ehkä saattaa olla muitakin lähteitä samalla nimellä, mutta ainakin toi on liian selvä yhteys, niin ei voi jättää sitä tuohon nimeksi. No niin, mutta puhutaanpa ensin noista ulkoasuasioista. Nyt kun katsotaan rinnakkain näitä tiivistelmäsivuja, mallipohja ja sinun, niin otapa mä vielä tallennan sen nyt pois tuon. Häiritsee tuo luottamuksellinen leima tuolla. Sen saa tällä tavalla pois, niin nyt se katos sieltä, se ei häiritse täällä. Niin huomaat, että sulla puuttuu täältä tämä ylätunniste täältä sinun tiivistelmäsivulta, eli sinne pitäisi saada tuo Lapin AMKin logo ja sitten restonomikoulutus, restonomisuluissa AMK ja opinnäytetyön tiivistelmä. Nämä puuttuu sulla kokonaan täältä. Ei haittaa, jos tuonne vahingossa jää tuo ylimääräinen viiva. Ota tuosta tuo T-suluissa pois. Ja kun muokkaat sitä sinun työn pääotsikkoa, niin muista päivittää se myös tänne. Ja tiivistelmästä sanon oikeastaan tässä vaiheessa sen, että huomaa, että tiivistelmää ei kirjoita minä-muodossa, vaikka saisit myöhemmin siellä opinnäytetyössä, olet käyttänyt sitä minä-muotoa ja se on ihan ok, mutta tiivistelmä kirjoitetaan niin kuin neutraalissa persoonassa ja mielellään imperfektissä. Eli opinnäytetyön aiheena oli ja sitten opinnäytetyön yhteistahona oli Rovaniemellä sijaitseva ja voit täältä karsia tiivistelmästä vielä näitä ylimääräisiä sanoja. Ja sitten menetelmillä saatiin tulokseksi ja mitä saatiin ja opinnäytetyötä voi hyödyntää. Eli karsi sieltä minä-muodot ja karsi sieltä, tai yritän muokata se vielä imperfektiin. Ja tietysti sitten sama juttu siihen englanninkieliseen. Mutta tuollaisilla korjauksilla tuo tiivistelmä. Ja sama juttu englanninkielisessä tiivistelmässä, sieltä puuttuu vielä nuo englanninkieliset ylätunnisteet, lisään ne sinne. Sisällysluettelon olet muotoillut ulkoasullisesti oikein. Tässä vaiheessa laitoin sen oparipohjan tuosta pois rinnalta, eli nähdään vaan sinun työ ja olet muotoillut otsikot automaattisesti oikein ja käyttänyt opinnäytetyön normaalityyliä. Hyvä. Ja täällä on vielä tällaisia, niin nämä on vissiin Merjan vai onko nämä sun kommentteja, eli sulla on vielä tuossa sisällössä täydentämistä, joten kannattaa tietenkin siihen ensisijaisesti käyttää sitä aikaa. Huomaa sellainen otsikointitekniikasta Lapin AMKin opariohjeen mukaan, että tämä 2.1 lähtisi heti tästä pääotsikon alta.
Eli tämmöisiä mitään metatekstejä, tämmöisiä johdattelevia, joissa ei niin kuin oikeastaan sanota mitään enempää kuin mitä sitten täällä varsinaisessa tekstissä, niin näitä ei näissä lukujen alussa tarvi, vaan jos olet jakanut pääluvun alalukuihin, niin aloita heti siitä otsikon alta. Tässä voisi nyt miettiä, että kun sulla on niin kuin esteettömyys ja saavutettavuus on pääotsikko ja sitten alaotsikot on esteettömyys ja saavutettavuus, niin voisitko vaikka näitä kenties tarkentaa sitten, että siis missä yhteydessä, koska kuitenkin sullahan on se matkailu ainakin tässä kontekstina, niin näitä voisi vaikka näitä alaotsikoita sitten tarkentaa, jotta ne olisi ihan just sanasta sanaan sama kuin tuo pääotsikko. Sama juttu täällä, tästä nyt puuttuu 3.1 tästä alta. Ja viittaa aina lähteisiin niiden tekijöiden nimillä. Älä esittele niitä kirjoja, ei tarvi esitellä artikkeleita eikä kirjoja, vaan kerrot, että Jutilan ja Harju Myllö-Ahon mukaan suluissa 2017,224 mukaan jaada. Eli tämmöiset karsit täältä. Nämä on hankala lukea, kun siellä puhutaan niistä artikkeleista tai kirjoista tai muista. Eli viitataan niiden tekijöiden sukunimillä enimmäkseen. Se nyt viittauksesta, palataan siihen vähän myöhemmin. Eli tälle alulle pitäisi nyt keksiä sitten tämän sisältöä kuvaava alaotsikko 3.1 ja tämä olisi sitten 3.2 ja niin edelleen. Ja katsotaanpa sitten noita havainnollistuksia. Täällä sulla on niitä taulukoita täällä huomaa, että täällä ei tarvitse missään nimessä näin paljon jättää tilaa tänne lukujen välille, vaan periaatteessa kun automaattisesti muotoilu otsikon, niin silloin tämä välistys tulee automaattisesti oikein. Ylimääräiset rivit voi tuolta poistaa. Nyt sulla tämä taulukko melkein mahtuu yhdelle sivulle. Huomaa, että taulukon nimi sijoitetaan sinne taulukon yläpuolelle ja kuvion nimi kuvion alapuolelle, mutta tämä on taulukon nimi tänne yläpuolelle, niin ehdotan, että sen verran pienentäisit tätä taulukkoa, että se mahtuisi yhdelle sivulle. On hankala lukea sitä taulukkoa, kun se venyy tuonne toiselle. Ja kannattaa jotenkin vähän muotoilla erottuvammaksi tuo otsikkorivi, vaikka boldata tai varjostaa tai jotain, että se erottuu sieltä. Sä vaikka ehkä sanoisin, että tekstiä ihan aavistuksen pienentämällä niin saat sen mahtuu yhdelle sivulle. Koskee myös muita vastaavia taulukoita. Ja sulla on täällä kehittämisehdotukset, mutta oliko nyt niin, että sitten vasta sen jälkeen tuli sitten ne sinun tutkimusmenetelmien tulokset. Ja sitä Merja oli kirjoittanut, ja mä kyllä vahvasti komppaan sitä, että mieti mikä on looginen etenemisjärjestys, että sinä olet käyttänyt menetelmiä sen takia, että saisit tietää, mitä ne kehittämiskohteet on. Niin nämä menee siinä mielessä vähän epäloogisessa järjestyksessä, mutta näitä voi vielä siirrellä ja katsoa sitten, että otsikko aina vastaa sitten sitä sisältöä. Täällä on tämmöisiä jotakin numeroimattomia alalukuja, niin tällaisiahan ei sitten pidä sinne työhön jättää. Eli huolehdi siitä. Ja tässä kanssa, tämä on nyt sitten alla esimerkkiteksti saavutettavuuden lisäämiseksi Tallitontun pihan nettisivuille. Ahaa, okei. Ehdotan, että jotta tämä erottuisi tämä esimerkkiteksti täältä muusta tekstistä, niin sähän voisit tästä tehdä vaikka jonkun kuvion. Voisiko tässä olla vähän pohjalla sitä, miltä se nettisivu näyttää, tai voisiko täällä jotenkin muuten muotoiltu niin, että tämä erottuisi, koska nythän tämä näyttää siltä sinun leipätekstiltä, ja sitten lukija ihmettelee, että miksi täällä on näin paljon tämmöisiä pikkuotsikoita ja sitten lyhyitä lauseita. Mutta kun se on nettisivun teksti, niin silloinhan se on ihan järkevä. Ehkä siinä voisi olla jopa sitten niin kuin alaotsikko, joka kertoisi sen. Ja onko siis saavutettavuus niin kuin tuo pääotsikko kaikelle tälle. Eli mietin myös tuo otsikoiden vastaavuus. Mutta periaatteessa siellä varsinaisessa oparin leipätekstissä ei pitäisi olla mitään otsikoita, joita ei ole numeroitu. Ja kun tämä on esimerkkiteksti, niin kannattaa myös muotoilulla osoittaa, että se on jotenkin esimerkkiteksti. Yksi vaihtoehto on tietysti siirtää se vaikka kokonaisuudessaan liitteeksi ja sitten kertoa täällä raportin puolella, että esimerkkiteksti on liitteenä. Mutta tässä on selkeästi ehkä niin kyse niistä sinun, täällä vaikka suunnitelma esteettömän alpakkakävelyn toteutumisesta, niin onko nämä jonkun sortin niin tuloksia tai osia tuosta kehittämisehdotuksista, niin kyllähän niistä voisi vaikka otsikoita tehdä. No niin, Merja olikin kommentoinut näitä, että mihin nämä laitettaisiin nämä haastattelujen tulokset, niin kannattaa nyt sitten vielä niitä miettiä. Ja sitten lähdeluettelon, puhun edelleen sitä ulkoasusta, niin huomaa, että lähteet otsikkoa ei numeroida ja sillehän on täällä oma otsikkonsa tuossa. Tuolta voi vielä jonkun yhden tyhjän välilyönnin ottaa pois. Lähteelle ja liitteelle on tosiaan tuolla tuo oma otsikkotyyli. Ja sen olet muotoillut tuon lähteet tyylille ja sitten liitteet on ok.
Ja nyt sitten, kun ollaan ulkoasuasiat katsottu, ne on ihan, katsotaan vielä ne kuviot tuolta. Taulukko, joo. Tässä sama juttu, yritä saada koko taulukko sitten sinne samalle sivulle kokonaisuudessaan. Ulkoasuasiat ollaan katsottu, niin sitten voidaan katsoa vielä, tiivistelmästäkin mä jo puhuin, niin me ei tarvitse siihen enää palata. Otsikoinnista puhuttiin, ja täällä kannattaa huomioida täällä tutkimus- ja kehittämismenetelmät ja käyttämäni menetelmät, niin sitten ne Merjan kommentit tähän. Ja nyt sellainen havainto noihin otsikoihin, että älä laita tämmöistä minämuotoa tänne otsikoihin. Sulla oli tuolla käyttämäni kehittämismenetelmät ja yhteistyötaholle, niin vaikka ne onkin, ja vaikka sä saatkin kirjoittaa minämuodossa, niin otsikoista siivoa ne kuitenkin pois. No, kielellisesti sinun teksti on enimmäkseen sujuvaa, ymmärrettävää, asiatyylistä, eli siihen ei välttämättä tässä viimeistelyvaiheessa nyt hirveästi enää tarvitse panostaa, ainakin täällä tietoperustan puolella. Täällä mietin vielä, tarkistan vielä johdonmukaisuus siinä mielessä tässä sinun työssä, että sä sanot, että tehtävänä on selvittää ja kartoittaa esteettömyystietojen ajantasaisuus, paikkansa pitävyys. Ja sitten on tosi pitkä virke. Huomaatko, että tämä koko yksi tekstikappale on tuota samaa virkettä, niin ei välttämättä kannata kertoa, että millä keinoilla. Laita siihen jo uusi virke sitten ja kerro sitten, mitä niillä menetelmillä teet. Eli tämä on liian pitkä yhdeksi tekstikappaleeksi ja siitä on hankala saada selvää, että tuohon asti pysyy niin kärryillä, mutta sen jälkeen täytyisi tehdä 1 tai 2 uutta virkettä. Ja sitten sä sanot täällä, että lähden kehittämään esteetöntä ohjelmapalvelua ja esitän kehitysehdotuksia. Niin tarkistan nyt, että löytyykö täältä työstä siis tämmöinen esitys tai ehdotus esteettömäksi ohjelmapalveluksi ja mistä otsikosta se löytyy, kun mä yritin katsoa tästä esim. Sisällysluettelosta, niin täällä ei ainakaan sellaista näy. Ja jos sitten kävikin niin, että et kehittänytkään sitä, vai ootko sä tässä ehkä ilmaissut sen vähän väärin, mitä sä tarkoitit, niin muokkaa vielä tätä ilmaisua tai poista se, jos ei sitä tullutkaan. Eli tarkista vielä silleen, että mitä täällä johdannossa luvataan, niin se varmasti tapahtuu työssä. Jos se ei nyt käynytkään, niin muokkaa sitten täällä tätä tekstiä vastaamaan sitä, mitä tässä työssä oikeasti tehtiin. Tuolla sä sanot, että on esittää kehitysehdotuksia, no niitähän sulla siellä oli, ja ne oli sitten löyty tuolta kehittämisehdotukset. Huomaa myös tämmöinen yhtenäisyys sanankäytössä, kehitysehdotus vai kehittämisehdotukset. Päätä kumpi ja käytä sitten johdonmukaisesti sitä. No sitten noista tekstiviitteistä vielä, lähdemerkinnöistä. Ne oli ihan hyvällä mallilla eikä aiheuta epäselvyyksiä, että mihin kohtaan ne viittaa. Tässä sulla on tämmöinen Invalidiliitto esteettömyys, niin yleensähän näitä tämmöisiä alasivuja ei merkitä tänne tekstiviitteisiin. Jos oli niin, että sulla oli samasta lähteestä saman niin kuin Invalidiliiton 25 useampi lähde, no mehän nähdään se, käypä katsoa. Joo, sulla on täällä Invalidiliitolta useampi lähde, niin näihin pitäisi aina heti tähän Invalidiliitto, niin merkitä sitten se tuon lähteen tekovuosi. Jos sitä ei löydy, niin sittenhän se on tuo 2025. Piste, esteettömyys ja niin edelleen. Tuolla ainakin selkeästi on 2014 ja se tulisi sitten ekaksi, eli vanhimmasta uusimpaan pannaan saman tekijän. Mutta sulla on 2 eri lähdettä, Invalidiliitto 2025, niin tämä olisi 2025a ja sitten sen perässä olisi Invalidiliitto 2025b. Ja sama erottelu sitten tänne, tänne tekstiviitteiden puolelle, eli Invalidiliitto 2025a. Eli täällä ei nimetä erikseen tuota alasivua tolleen. En tiedä, mistä se tuommoinen. Sitä oli muutamalla muullakin opiskelijalla. Eli näin. Ja tarkistan nuo muut vastaavat. Muuten näyttäisi siltä, että tekstiviitteiden puolesta ihan hyvällä mallilla, mutta tosiaan karsin vielä nämä kirjojen ja artikkeleiden nimet ja huomaa, että tuonne sitten laitetaan et-merkki tuonne 2 kirjoittajan väliin, 2 viimeisen kirjoittajan väliin. Korjaan muihin vastaaviin. No täällä voit täällä pohdinnassa vielä vähän hioa kieliasua. Täällä on opinnäytetyöni tavoite oli, no se on ihan ok. Sitten täällä oli tavoite oli, varmasti tavoitteena oli ja pitäisikö ne jotenkin niputtaa vaikka yhteen virkkeeseen. Ja katsotaan vielä tuo lähdeluettelo ja tosiaan täällä oli sitten Merja laittanut vielä, miten voisi vielä täydentää.
No niin, ja sitten lähdeluettelosta vielä merkkailin sinisellä noita kohtia, joihin pitää vielä jotain pikkusen hioa. Eli jokainen lähdeluettelotieto päättyy pisteeseen. Silloin kun ei ole nettilähde, niin poista nuo viitattu päivämäärät. Invalidiliiton noista vuosista sanoinkin. Huomaa, että kun on tämmöinen toimitettu teos, niin tulee J. Edelheim et H. Ilola, eli ensi etunimi. Älä kirjoita tikkukirjojen nimiä tai lähteiden nimiä. Täältä puuttuu osa nimestä. Ja tuolta puuttuu vielä julkaisuvuosi. Mutta tällaisilla vinkkeillä nyt vielä viimeistelemään.